Rauha teille ja olet tänään seuraamassa ohjelmaa Herra on minun turvani. Olen Boa Serena ja tänään haluaisin, että jakaa teidän kanssa sellaisen aihe, mikä mun elämässä on myös ollut, että paikasta tai toise, että tosi tärkeä. Se on se luottamus Jumalaan. No, aihe, että luottamusta, että tulee raamatusta, että niin monta kertaa ja useita kertaa ja mielestäni on tosi tärkeä, koska jos me pystytään luottaa Jumala sataprosenttisesti, se on niin kuin jäisimme, että on niin kuin orpoja. Jumala on luottanut meitä, on suunnittellut meitä, hänelle on niin suuri suunnitelma jokaisen kohtaan, mutta me ihmiset täällä maan päälle monesti, että on niin että tämä on Jumalaan ja hänen suurudesta ja halutaan käyttää oma järkiä, oma viisautta on este, että luottaa Jumala sataprosenttisesti. Se on sellainen, että niinku, asia, mitä vaatii, että rohkeutta. Vaatii sellaisen niinku, askel, enemmän askel eteenpäin. Jos katsotaan, että raamattu, mulla tulee mieli, että sitten kun silloin, että Daniel oli leijona luolassa. Se, Daniel oli, että hyvä mies, An rakasti Jumala koko hänen sydämestä. an rukoili. An oli oikeudenmukainen, mukainen. Hän kunnioitti Jumalaa ja se kunnioitti niin paljon. Ja se luotti hänen niin paljon, että an oli valmis luovuttaa koko hänen elämään Jumalan kunniaksi. Silloin kun Danieletta jäi, että siellä Jumala, leijona luolassa, että missä oli Jumala? Jumala oli siellä ja Daniel sen tiesi. Haluaisin nostaa, että tämä asia, että koska olen töissä, että mielenterveys ja paiden kuntoutuskeskustaa ja sitä siellä näkee, että niin kuin paljon ihmisiä, on niin paljon ongelmaa ja paljon vaikeuksia että omassa elämässä. Ne on niin näitä leijonaa, mitä niin ympyröivät ja, ja hyökkävät. Ja niin kuin se on, ne on, semmoisia, että painostava ne ongelmat on, voi tulla, että jopa niin suuria, niin vaikea, niin haadistavia, että ihmisen itse ei pysty katso eteenpäin. Ei pysty edes elämään ja voi jopa luovuttaa omasta elämästä. Olen nähnyt erilaisia että surullisia tarinoita. Ja olen niin kiitollinen, että mä sain oppia, että kun luotetaan Jumalaa sataprosenttisesti, on läsnä. Silloin leijona luolassa Daniel rukoili Jumalaa ja luotti Jumalaan sataprosenttisesti siitä, että Jumala oli hänen puolesta. Jumala oli kaikkien ongelmia yläpuolella. Jumala oli, että lopullinen voittaja. Ja näin sitä tapahtuu, että jos katsotaan täällä raamatussa ja täällä kuudennessa luvussa, että Daniel kirjassa jäi kaksi kolme. Minun jumalani on lähettänyt enkeleensä ja sulkenut leijonan kidat, niin etteivät ne ole minua vahingottaneet, sillä minua on havaittu viattomaksi ane edessä, ei enkä ole rikkunut sinuakaan vastaan, kuningas. Näin se vastasi, että niinku kuuninkaalle. Ja näin Jumala on niin vahva ja hyvä ja armollinen. Ja aina niinku tekoja emme voi me edes kuvitella. Mutta jos se sama Jumala, mitä silloin pelasti Daniel leijonasta, se pystyisi, että rauhoittaa leijonat, eikö se pysty nykypäivänä? Se on sama Jumala nykypäivänä. Eikö se pysty rauhoittamaan meidän ongelmamme? meidän vaikeutemme, meidän kipua, meidän niinku, öö, vaikeuksia että elämään, että jos me vaan annetaan hänelle tilaa toimia. Sitä myös, että niinku, kun toisen, että, toisen, että hyvän kertomus raamattu, raamattu, kertoo, ja on se, kun David ja Golia, niin David ja Golian tapauksessa Davidi sillä olinko semmoinen oma golia, niin kuin meillä on kaikki omia golia, että omia ongelmaa, sen tämä valtavan golian edessä. Anne ei luottanut oma viisautta, Anne ei luottanut oma kykyynsä, omaa vahvuutensa, Anne vaan luotti Jumala ja sanoi Jumalalle, että käyttä minun. Ja Jumala käytti häneen sen tilanteensa ja käänsi kaikki, että se, se sai, että niin voittaa tämä jättilainen. Mitä mä haluaisin, että kertoa että teille tänään, että, että vaikka mikä vaikeuksia sä oot menossa läpi juuri täällä hetkellä, ei ole mitään mahdotonta Jumalalle. Älä keskitty, että ongelmiin. Älä keskitty, että katso, että, niinku, että, ongelma on tätä. Ja älä anna tilaa ongelmiin tulla niin suurempi kuin se on ja, ja paina sua alas. Anna Jumalalle kaikki näitä sun ongelmia, sinun kivusi, että anna, anna että sun vastankäymisiä, sun surutta, laitta ne ristin juurella, rukoile, että Jumala tulee sun avuksi. Hän tulee pelastamaan sua, hän tulee avustamaan sua, luotta Jumala siitä, että ei ole mikään mahdotonta. Jos vaikka ajattelee, että olet tuulessa ja ympärille ei ole mitään, että pakoa, että sä oot semmoinen iän tunnelissa. Ja moni voi tuntua, että näin kun on vuosi, elämä mennyt, että semmoinen väärällä lailla. Sekin ei ole mahdotonta, että Jumalalle. Muistatteko täällä raamattu, että siitä on, on äh, hienoa, että, hieno, että kertomus, missä puhutaan, että Sadrakin, Mesäkin ja Abed-Negon. He olivat että tuulessa, ihan tule keskellä, koska he luottivat, että Jumala ja Jumalan päätös. Ja sanoi että vaikka me kuolisimme, me luotetaan, että se on Jumalan päätös. Jumala ja Anen voimansa tuli esiin ja he tulivat pois sieltä ihan niin kuin mitä olisi tapahtunut, voittajat. Ja tämä oli. Esimerkki, että kaikki muu, kaikille muille, kuinka voimallinen, kuinka hyvä, kuinka voimakas Jumala on. Täällä voimme lukea, että siitä, ää, se on kolmannella, kolmannellessa luvussa Danielin kirja ja jäi 17. Jos käy niin kuin olen sanonut, voi meidän Jumalamme, jota me palvelemme, kyllä pelasta meidän tuulisesta patsista ja hän pelastaa myös sinun kasistasi kuningas. Ne olivat niin varma, heidän sana oli niin varma. Haluaisin sanoa sinulle, älä pelkä, Jumala anna sulle samanlaista rohkeutta, mikä Daniel oli, mikä Davidille oli. Ja näitä, että miehet olivat siellä tuulessa. Sellainen rohkeus, mikä sanoi, että kyllä Jumala sinä voit. Me tarvitaan tänä päivänä tällainen rohkeus. Mä rukoilen, että sulle, että sä voisi olla rohkea. Ja mä haluaisin lukea. Psalmi 56, 4 ja 5 sano, sinä päivänä, jona pelkä minä turvaudun sinun, Jumala, jonka sana minä ylistän. Jumalan minä luottan, enkä pelkä, mitä ihminen voi minulle tehdä. Olla näin, turvassa, ole siunattu.